sen pesukoneen. Jumalauta. Täällä asuu nainen. Ei perkele. Voisi itekin mennä tänne suihkuun. No niin, Eukko. Nyt saat vähän kunnon kalua. Mitä vittua? Who's your daddy now? Mitä vittua avulla tää nyt on? Hei, please, älä! Jumalauta, se oli lähellä. Kaiken näköisiä unia toi nukkumatti mullekin näyttää. Jos mä näen sen, niin se kuolee. Tai jos se kuolee, niin mä vittu tapan sen. No lähetään käymään tuossa mun autolla, mä näytän pari juttu. No joo, tässä on Isabella, mun uusi tyttöystävä. No okei. Onhan se vähän käytössä rähjäytynyt, mutta meikäläinen nyt vaan sattuu olemaan semmonen tyyppi, että mä tykkään vähän rajummista otteista. Okei, pistetään suoraan autoon, niin lähetään käymään ripalla. Hoitaan vähän piilopisteksiä. No en mä nyt mitään ilmaisnäyttöitä voi antaa, kun ei tää mikään vitun karkkikauppa. Mut joo, Ripan kanssa pyöritetään tällaista nappibisnestä ja vähän muutakin bisnestä siinä samalla. Ja sit kannattaa aina olla joku alibi, että nytkin mulla on täällä kameran jalusta. Vittu, mikä kameran jalusta on, mut olkaa hiljaa. Mä haluta kyttiä tänne, mennään. No niin, paljon sulla on? Tämmönen 50 kertaa. Joo, menköön tän kerran. Joo, kiitos. Mutta älä levitä sanaa, mulla ei ole varaa myydä näitä tappioita. Joo. Aika vitu hyvä saldo tälleen niinku tunnilta. Tuntipalkka. Joo. Ja sitten kun kuljettaa tällaisia isoja summia mukana, niin kannattaa olla mukana jotain kodinturvaa. Vittu, pistä poikki, kun tulee kytä. Käydään vielä nää myymässä tossa noin, niin sit voidaan lopetella ja mennä vaikka käymään jossain bissellä tai jotain. Nörtit on kahvitauolla ja nyt vittu viedään kaikki irtaimista. Kännykät, lompakot ja tämmöset, ne on tärkeitä, mutta vittu mä näet koneita rupee mihinkään raahaamaan. Kuka sä oot? Tiedät sä, homo, mitä tapahtuu, kun ampuu lihavaa miestä mahaan. Sieltä tulee maitoa. Yks kyttiä missä. Joo. No nyt on rahaa kuin ruopeankalla ja voitais lähteä johonkin. Mennään tuonne rannalle vähän tsiikaa naisia tai jotain. Tää se on elämä. Tai no, naisia nyt sais olla vähän enemmän. Kun kaiken maailman homot ja transut on vallannut tän koko rannan vittu. Ja sitten se... Mitä vittua? Pumppasko tuolla kala? No hyvä, mulla olikin vähän nälkä. Niin vittuun se meni. Meikäläiseltähän se ei karkaa. Noni. Mitä vitun homoilua tää nyt on taas oikein? Saatana eikin. Se sun myydästavarassa oli sokeria. Me pöllittiin sun muijas. Ala maksaa sokerin. Mitä vittua? No kai me nyt erotaan sokerin amfetamiinista vitun ruuttu. Ala maksaa kusettamassa sokerista ja sulle käy samalla tavalla kuin sun pöllitille muijalle. Sulla on tainnut jäädä Terminaattorit kattomatta, vitu homo! No niin, kiitos vaan, kun olitte mukana ja nyt on kaikki homot ja transut tapettu! Nähdään seuraavassa jaksossa! Vittu jee! Ei voi mitään sellaista sattua!
No niin, kiitos vaan, kun olitte mukana ja nyt on kaikki homot ja transut tapettu. Ja, oota, pikku. Mä nyt unohdin sen. Niin nähdään seuraavassa jaksossa, joo.